painotteinen meikki, mutta ei kuitenkaan mikään kauhean vahva, vaan enempi semmoinen lämpimän sävyinen, utunen. Ja huuliin vähän sävyä, mutta ei paljon. Sen verran, että ne vähän nousee sieltä esiin. Ja sitten semmoinen kiva raikas poski, mutta se semmoinen pehmeä silmäpainotteinen meikki. Nyt kun tää takki on vähän tämän oversize, eli tässä on tiputettu olkapää ja tämmönen väliä linja, niin se näyttää vähän kevyemmältä kuvassa, kun hihaa lyhennetään. Ja sit ollaan myös laitettu pikkusen tätä puseroa tänne housun sisään tälleen rennosti. Se nostaa tätä vyötäröä pikkusen ylöspäin, ettei se pusero jää liian alas.